Pari päivää. Tehdään tää tämmönen kylmä nurkka tässä, niin korjasin sen huvikse, että ensi talvelle on vähän lämpimämpi. Vittu ei ollut 2,5 senttiä villaa tässä, kunhan nyt siinä on 15 senttiä tuota tydoksia. Tuomosta noin tuossa. Tuomosta pistin, kun sattui olemaan tosiaan palasia, niin pistin semmoista siihen ja sunkin sunko puutellu, ei tässä nyt mikään hätää on vielä, eihän ne pakkaset kaatuu vielä ja milloin ne tulee, mutta huvikseen tuota niin pitää näitä saniteerata pikkuhiljaa, no muutakin tää muuta tehdä lisää, kun ne on keskeen kaikki huvikset, on sun kaavempista talvella on tuommoinen kulma, sitä tuli tältä sen kameran välissä, niin mä näytän tältä puolen minkä näköinen. Tuommoinen suurin piirtein sitä tuli. Ylös ei ole ylähällä vielä aivan, mutta tuonne nu. Vanahoja paskasia lautoja, mutta kyllä ne siihen menee tähän mökkihin aivan hyvin. Eihän tällä ammuta ketään, että tuota. Eihän tällä ammuta, että tuota niin. Eihän tämä tuota niinkä siinä mielessä ole mitään, että tuota niin. Mutta ei siinä mitään, mutta niin, mikä päivä se tänään, onko tänään keskiviikko, kun se painuu menee hemmu, niin katsotte loppuviikosta, jos tulee taas jotakin, niin no tuommoisen mä oon tänäänpä tällä viikolla koputellut siihen, hiussiin, sukissu, ollu vähän se, ja tuleeko vanahaks vai rupiaako väsyt tähän, kun ei taho olla inspiraatiota, vaan kun se syksy painaa niin kovin päälle, että rupiaa vituuttahan niin ankara. Se voi olla, en tiedä. Ikä vaikuttaa. Niin ei siinä mitään. Tilatkaa kanava ja terve.